Yeah, let me work on my intro a little bit here. The intros are my least favorite part of making these videos. Anyway, hello, welcome back. Come on, video. Tänään on sekä suomeksi ja englanniksi. And I wanted to do this like Finnish language test, and I was doing one of them and it was kind of boring, so I asked my friend to help me, and mun kaveri Siri hän auttoi minua löytämään tämän testin. Ja tämä on Stadin slangin testi. It like measures miten hyvin minä osaan Stadin slangia, mut minä en osaan Stadin slangia. Stadin slangi is Helsinki slang. En ole asunut Helsingissä. Minä asuin vain Turussa, kun asuin Suomessa. Turku ja Helsinki ovat ihan lähellä toisiaan, niin tietysti mä oon kuullut jotkut sanot. Tietysti jossain vaiheessa mun on pakko käyttää kääntäjä. Mun ei se haittaa mitään. Ja hän löysi tämän testi etlehti.fi-sivulta. Siellä on toinen samanlainen testi on Iltalehtin sivulla. Perhaps tulevaisuudessa mä teen toinen videon samanlainen ja mä otan toisen Stadin slangin testin. Mut tänään mä tein tämän etlehti.fi-sivulta. So, let's do this! Osaatko Stadin slangia? Testi kertoo, oletko aito Stadin friidu tai kundi. Mitä tarkoittaa, jos joku töffää? Hän nukkuu, hän myöhästyy, hän haisee. So like he sleeps, he's late, or he stinks. En tiedä, hän haisee. Oho! Kun joku töffää, hän haisee pahalta. So in other words, when he smells bad. Mikä näistä sanoista ei tarkoita hauskaa tai kivaa? Which of these words don't mean like fun or nice? There's kliffa, klitsu, bona, and gimis. En tiedä mitä kliffa tarkoita, klitsu kuulosta paholta, bona. Mä luulen. Ei. Klitsu tarkoittaa kellaria. Kellari on it's like a basement. But that word just sounds like bad to me. Okay. Jos stadilainen sanoo siga, miten äldön snyggi donna, mitä hän tarkoittaa? Hän haukkuu naista turhamaiseksi. Haukkuu. Mitä? Koira haukkuu. Haukkuko mies? Hän moitti naisen hajuveden käyttöä. It's like he complains about her perfume. Like how much perfume she's using or something. Hän ihmettelee todella vanhan naista. It's like he's thinking about or wondering about some really old woman. Hän kehu tyylikästä naista. He kehu compliments like a stylish woman. Yeah, ehkä se on. Hän kehu tyylikästä naista. Aha! Yes!
den snyggdon. I know I'm probably hacking this to pieces. Tarkoittaa erittäin tyylikkästä naista. So she's like a especially stylish woman. So, yeah. Cool. Tosiaan hauska myöskin oppia uusia sanoja. Anteeksi, mun koira haukkuu. No tule, odottaa. Mun koira, hän ymmärrä, kun minä sanon odottaa. Hänelle se tarkoittaa hiljaa. Yeah, so like when I say to my dog, odottaa, which means wait. To her, it means like, be quiet. So, odottaa. Okay, next, seuraava. Mitä? Oh, I pressed it. Bummer, I didn't get to guess it because like I pressed the button in it. But anyways, mitä tarkoittaa skimbata? Punastua tarkoittaa like when you blush. Hihtää tarkoittaa like just, I mean it means to like ski, like go skiing I think. And ruulalautailla, it's like skateboarding. And huijata. Mun on pakko käyttää kääntäjä. Okay. I would have guessed huijata. Englanniksi skim, or like to be skimpy. Like for example, if you go to a restaurant or something and they give you like just very, very little fries with your orders, and then you may be like, man, they're a little bit skimpy with their fries here. So that would have been my guess, and it would have been wrong. So skimbata tarkoittaa hiihtää, to go skiing. Okay. Pekka tuli kotiin käsi maassa. Eli miten Pekka tuli kotiin? Surullisena Pekka tuli kotiin luokkaan. Like, that means like offended, I think. It's really hard for me to say, but I think that means offended. Or Beck, the first one means he came home sad, the second one means he came home offended, if I'm right. Pekka tuli kotiin humalassa means drunk, and Pekka tuli kotiin väsyneenä. Nenna. So it's like Pekka came home drunk or tired. I think, jos mä ihmettelen, mitä tarkoittaa, ehkä se on Pekka tuli kotiin humalassa. Katsotaan. Oho! Se on oikein. So it's correct. Kun joku on käsi maassa, hän on humalassa. So that means that like they're drunk. Okay, seuraava. Mikä on smurfi? Smurfi englanniksi, and Amerikassa ainakin, on pieni sienen satuhahmo. So like a little blue satu is like fairy tale thingy, like fairy tale character. Poliisi lipun tarkastaja, so like a lipun tarkastaja. I think that's like if you go on a train and you want to, and you have to like give them your ticket, they check your tickets. Vartija. Pitää käyttää kääntäjä. Vartija. Guard. So mikä on smurfi? Ei ole pieni sininen satuhahmo, koska tuo on liian ilmeinen. Mä luulen se on poliisi. Ei, on väärin. Smurfeiksi kutsutaan Helsingin seudun liikenteen lippun tarkastajia. So like a one of those people that check your tickets, I guess, on the buses or the trains. So, all right. Dang, I hope this. I don't want this video to be like super long. I'm trying to read. Susteri rupes speed on.
siis mitä sisko alkoi käyttää huumeita. Sisko alkoi itkeä. Okay, so the sister started to use drugs, or the sister is started to cry, or sister Juosta started to run, or sister got scared. Mä luulen, se on sisko alkoi itkeä. Okay, so I was wrong. Mitä stadilainen haluaa, kun hän pyytää sinulta stiidit? Mitä stiidit tarkoittaa? En tiedä. Hörpyn juomasta? Like, he wants like a sip of your drink, I think? Tulitikut. Match. Pikkuraha is like pocket change, like small change. And wait, polttopuut is like firewood. Stiidit. Voisi olla tulitikut. It's just like a match. I hope I'm right. Yes! Stiidi on tulitikut. Seuraava. Harry lähti flyyden. Minne hän lähti? Ja en tiedä. Flyyden. It's like Harry left to do something. Where did he go? Purjehtimaan means to sail. The other one's to fly. The other one means to get away. And then the other one means to go home. So my guess is purjehtimaan. And minä olen väärin. Lähteä flyydin tarkoittaa karkuun lähtemistä. So he went, he just like had to get away, I guess. Harry had to get away. Mikä on gravis? Gravis. Hautausmaa. Isn't that like graveyard? Raskaus. Pregnant. Rikos is like criminal. Suolakala. Onko niin, että joulun aikana syödään suolakalaan? Kerto kommenteissa. Graveyards. Mutta that seems niin kuin liian ilmeinen. I'll try it anyways. Well, it was right. Gravis on hautausmaa. I mean, grave in English is, I mean, gravis. Gravis, grave. But I just thought, I don't know. I thought it would be too obvious, but it was right. Mitä stadilainen pyytää, kun hän sanoo, voit sä piffaa mut lavariin? Mä luulen, että leffa on sama kuin elokuva. Muistaakseni, mutta and that like leva would be like a different bending to that word. So I feel like it would be like something to do with elokuviin. Elokuva. Voitko antaa minulle kyyden? Like, could you give me a ride to the movies? No. Piffaaminen tarkoittaa maksamista kaverin puolesta. Levari on elokuva. Teatteri. Okay, so I think it means that like you would pay for your friend's way to go into the movie theater. It was kind of close. All right. Mä löysin mun luurin sögestä. That's a hard word. Jotkia sanoja kuulosta minulle niin kuin toiselta kieltä. Ei kuulosta minulle niin kuin suomen kieltä. At all. Like, at all. Sögestä. The heck. I would say from the yard. Pihalta. No. Keittiössä. So, söge on keittiö, which is kitchen. I would have never guessed that. Alright. Mikä on stoge? So we got pyörä, which is bicycle. Juna, which is a train. And then the raitio.
brownu. Mi te tarkoittaa, minä tiedä. Tarkoittaa tram. What's it? So, it's like the tram that you take through the city, I guess, and then the yona would be like train that's on the tracks. Stoge. Because it sounds to me like stage, like it would be similar to stage in English, so I would say yona. Soge on yona, pyörä on stadiksi, tyge, raitovaunu on spora, ja auto on esimerkiksi biili tai kiesi. Niin, seuraava, se on viimeinen kysymys. Mikä on skutsi? Skutsi, en tiedä. Hullu tarkoittaa like crazy englanniksi. Ja huopahattu. Metsä on forest englanniksi ja hissi on elevator. Mä katson mikä on huopahattu. My translator says that huopahattu tarkoittaa trilby. In tiedä, what is that even in English? I don't even know what that would be. So crazy, skutsi, hissi. No, wrong. Oh, skutsi tarkoittaa metsä. Yeah. All right, so that's it. My score, 6. Yeah, I got 6 out of 14. Osaat melko hyvin starin slangia. Ei oikeasti. Tunnet paljon slangisanoja ja pärjäät keskustelussa stadilaisten kanssa vielä riitä silti petrattavaa. I don't know what that word means. Tsimppiä. So it's like, you know a lot of slang words and you would do fine like in a conversation with some Helsinki lining. Helsinki person. Hopefully you enjoy this video. I can do more like this. This was actually kind of fun for me because I don't know, I got to learn some new words and got to use my Finnish. Mä sain käyttää mun suomen kielitaitoja. Don't forget to check out my last video. I did a camping vlog not too long ago. I mean, my last video was a camping vlog and it was actually really good. If you would like to see what Texas looks like, this is Central Texas where I did the vlog and it's so beautiful scenery. So check that vlog out. I'll put the link down in the description. And yeah, I'll see you guys later. Bye, wherever you are in the world.